No niin, se Matti täällä taas. Ja tänään myös Stetsi-projektia, mutta ihan ennen kuin mennään talliin, niin pakko näyttää. MP-messuilla oli Fantikin tarroja. Ja katsokaa, mitä Fantikin tarros lukee. Offroad is not a crime. Fantik. Offroad is not a crime. Fantik, fix your shit. Tosiaan, tästä mennään talliin. Mulla on tässä näitä pikkuasia, mitä mä näytin silloin siinä vlogissa. Mulla on tässä tämmönen paska Kiinan gimbaali. Tämmönen ihmesysteemi. Että katsotaan, onko tästä yhtään mihinkä. Juu, elikkäs se on nyt tällä hetkellä tässä kunnossa. Puuttuu tankki ja sivukata ja näin. Ja tässä näitä pikkuosia, jos ette tiedä, mä jaksin niitä selittää uudestaan, niin kattokaa toi mun edellinen yksi vlogi. No mun edellisin vlogi. Ja nimenomaan vlogi, ei vlogi. Ja sitten tässä on KMC:n erikoisvahvistetut ketjut. Stefat keulaan, eturatas 16 ja takaratas... No, sen näette sitten pian. Ja sitten täällä on vielä Yamahan valkoisia tarroja. Ai no niin. Yamahan valkoisia tarroja. Niitä saa sitten vähän liimailla swingiin ainakin ja ehkä pumppuihin, mä en vielä tiedä. Mutta joo, mitäs tänään pitäisi tehdä? Yrittää niin saada aikaan, niin keula tässä ottaa irti, purkaa. Koska nämä T-pallat mä maalaan mustaksi. Ja samalla sitten saa myös tuo keula huoltaa. Ja niin se ainakin pitää tehdä. Ja sitten jos jaksaa, niin nämä ketjut ja rattaat vaihtaa. Siinä onkin sitten hommaa jo. Kuulostaa vähältä, mutta se on aika monen projekti. Eikä pistetä musiikit tulille ja altata. Pientä päivitystä. Nyt on sarvet irti ja tuo rinnan pultti irti ja nämä on löyhätty ja nyt otetaan sitten tämä ylenpitäjäpala irti ja sitten otetaan tuolta nuo pultit auki ja vedetään keula irti. Mun pitää vielä nyt keksiä, että mitä mä teen tälle etujarrulle, kun tää menee tää letku tuonne sarviin ja en tiedä nyt kuinka sen kanssa pitää tehdä. No niin, se olisi vähän niin kuin siinä. Keula irti ja kaikki täällä on sikin sokin. Kyllä täytyy sanoa, että pelottaa kyllä aika runsaasti, että kuinka mä aion saada tuon kasaan, kun purkaminenkin oli niin vitu vaikea. Siinä näkyy sarvet ja kaikki ja keula on siinä irti ja prempa siinä kiiltelee. Ja se olisi nyt valmiina siinä Stefarempaa varten. Sen mä teen sitten joskus, se on sen verran mulkkuhomma, että sitä ei tehdä nyt, mutta mä oikein tiedän, mitä mä oikein tässä voidaan tehdä nyt, kun tää on tällaisessa roikkuvassa asennossa ja näin, mutta katsotaan. Tuukkakin tulee tänne pian, niin katsellaan sitten, mitä keksitä. Rupesin laittamaan tätä vedenlämpömittaria tähän tätä anturia, niin. Tää nyt tulee tosiaan tähän pytyn päälle. Mun käsittääkseni tässä kohtaa on kuuminta. Kun se menee tästä niinku näin. Pitää vielä varmistaa se asia sitten ennen kuin pistää kiinni. Sehän on kuulkaas pojat siinä. Koso lämpömittarin anturin paikka. Sitten täällä on toi ruuvi tulee tuohon ja en tiedä jaksaako tätä vielä avata, mutta se on kuitenkin semmonen ja tässä ruvetaan tämmösiä pikkuhommia tekemään, niin pistetään noin näihin tangon päihin nuohin ne painot. Ne on tommoset, niin vähän punaistakin tullut seinistä, nyt tuli mustaa mun käsistä. Äkkiä otti paperi eteen, ettei tuu lisää. Ei tosiaan kaasuvaijeri ollenkaan, kun kaasuvaijeri on. Joo, niin tällainen on aivan pillun päreinä oli tosiaan tämä kaasuvaijeri.
se oli myös hirttänyt sitten tuo koho sinne, niin uutta kaasuvaijeria pitää hommata ja näin, niin tuota, siksi pitää ottaa tuo kaasuvaijeri irti, niin. Mutta ei mitään, pistetään nämä tangon päihin nämä painot. Sieltä löytyy nekin nyt. Löytyy. Kyllä on nyt kuule hieno. Nää paperit tässä vaan kyllä hämää. Mutta on kuule hieno, sieltä näkyy vähän tuppiakin alta. Oho. Paskaista. Joo, Tuukka ei vieläkään saapunut, sillä vähän pikkusen venähtää. Mutta en mä oikeesti tiedä enää, mitä tähän voisi tänään tehdä. Että tuo pitäisi noin purkaa tuo keula, että saa tuon teepalan tuolta pois, mutta sitä en tiedä, jaksaako tänään. Ja perään ei pureta tästä varmaan tänään, koska tää on nyt tässä ilmasta. Sitten vasta kun keula on uudestaan kasattu, niin sitten vasta alkaa aloittaa perän tekeminen. Elikkä siis tuo jousen maalaaminen ja niin, ja sitten tuon rattaan vaihto. Elikkä tuon periaatteessa ei tarvi edes ottaa koko swingia irti. Ottaa vaan tuon jou iskarin tuolta ja vanteen. Että joo. Yeah, se toimii. Woo. Eli sieltä löytyy. Tosiaan pitäis nyt keksiä, miten mä sen siihen herätevirran samoin kuin tuohon tähän tuota puhelimen laturivolttimittarisysteemiin. Eli niinku että se toimii vaan silloin kun tuo virrat on päällä. Niin. Se pitää vielä keksiä. Joo, täällä Tuukka on nyt saapunut mestoille ja ollaan tässä asennettu jonkun aikaa ilman, mutta mä oon kuvannut. Pumput on siinä ja rengas on siinä. Kyllä ristutta saa muuten kiiltämään tämän. Mä vahaan tämän kyllä ja takavanteelle tähän samoin. Mennäänpä siihen pian. Elikkä se on siinä ja etujarrusysteemit on tuolta ja nekin putsata ja kiilotella. Ja nyt mä otin tämän molemmista päistä ylähät tähän ja pukille, niin mä otan nyt tuon takavanteen kiinni ja kattoo nyt, jaksaako tuota joustakin ottaa vielä tänään irti. Se selviää täällä turkkilainen kukuntti täällä kiillottelua. Ui ristu sitä kiiltä! On siinä irti. Ja täältä näyttää tosiaan tämä vanha ratas. Ruosteinen paska. Ja nyt mä vaihdan siihen sitten sen uubren. Ja tuota siellä Tuukka hinkkaa kuin papin pallia. Ja mulla on semmoista visiota tässä, että tuota niitä Yamahan tarroja. Otetaan tuosta vähän tuota esille tuolta tankin paskaani. Tähän johonkin, joko tähän semmonen ympyrä Yamaha, tai tänne joku Yamahan teksti tai jotakin. Mut kuten kun ne on valkoisia tarroja, niin niitä ei niinku oikein aluksi huomaa. Tai sitten tähän Yamahan teksti. Niitä ei niinku oikein aluksi huomaa. Mut sitten kun rupeaa katsomaan, niin huomaa, että oho, tuossa lukee Yamaha. Sitten swingiin on alusta lähtien meinannut laittaa. Siihen tuloo sitten Yamahan tekstit ja varmaan se pallokin. Eipä oikeastaan varmaan muualle. Tää nyt katsoa, pitäisikö maskiin pistää kans, kun siinäkin on sitä Uberia, niin pitäisikö tähän niinku pistää tähän Uberi johonkin oikein tosi näkymättömään paikkaan. Joku Yamahan ympyrä tai jotakin tällaista. Kyllä tästä vielä hieno tuloo. Älkää peliäkkö. Tästä vielä joskus saadaan hieno. Nuo pinttuma pitää tuosta pitää pois. Joo, siinä on ihku uusi takaratas kiinni ja sain kiilotettua tätä vanteesta kaikki liimat ja mä pois metallipoliisilla. Ja nyt tosiaan mä sain vihdoin viimein tuo eturattaankin irti. Nyt saadaan pistää tämä uusi 16 eturatas, tuo vanha 14. Pistetään käytettä rattaa kiinni ja vanne takaisin ja katsotaan sitten mitä meiltä on. No niin, se on nyt siinä. Sieltä löytyy uudet rattaat ja uudet ketjut ja tuon tuosta äsken vedin kiillotin ja tuota, joo, tässä on seuraava päivä ja mä olen tässä asennettu jonkun verran ja näytän tästä nämä tarrotukset, elikkä
täältä löytyy, nää on niinku tahallaan tälle, että niitä justi näkee. Ne on nyt niinku mukaan tehty tähän tarrasarjaan. Sieltä löytyy Yamaha. Ja nää ei oo vielä valmiit. Voi tulee vielä pikku Yamahan tarroja tähän. Sitten täältä löytyy Yamaha. Sitten täältä puolelta löytyy Yamaha. Sieltä. Swingi mulla oli aluksikin tarkoitus laittaa. Kulla kiiltää perkele. Tuukka on hinkannut sen aivan puhtaaksi. Sitten tuota pyttöä mä muuten sain kiilotettua. Muuten kaikkia paikkoja on kiilotellut. Vähän silikonspreillä näitä jotakin osia vedelly. Ja tähän vielä. Muuten vaan putsailu vähän kaikkia ja sitten täältä löytyy näistä etukatteista Yamahan nämä. Tää on vähän huono, kun tää näkyy vähän liikaa. Että tää on vähän niinku toispuolueinen, mutta tässä olisi pitänyt tulla niinku tämä. Et sit ei niinku oikees huomaa tuolta. Mut se tuli vähän liian näkyvä. Mutta siis, sanokaa mitä sanotte, itse tykkään näistä. Mä en ollut teidän mielestä on saatana rumat, mutta mun mielestä nää sopii tähän hyvin. Kyllikki! Pistin vähän tänne Yamahan tarraa tähän kypärään, mun mielestä sopii hyvin tuohon. Sitten täältä löytyy. Sitten ei oikeas huomaa tosta, se on tarkoitus. Tuossa Yamaha komeilee. Sitten tosiaan täällä maskissa on, niin mä näytin jo. Vai näytinkö tuolla? Sitten tässäkin on vielä Yamaha siinä. Että joo. Tommosia pikkutarkkoja Yamahan tarroja mä halusinkin siihen ja nyt niitä sitten on siinä, että tuota rupeaa olemaan aika mintti vehje. Että tuota kyllä vähän kuin voisin maistoa, niin tuossa pätkää, kun kyllä niin silmä lepää tässä. Tuota. Joo. Mä veikkaan, että me lopetetaan tältä erää meidän projektivideo tähän. Elikkä sitten seuraavalla kertaa ollaankin jo maalattu nämä. Nää pitää tosiaan hiekka puhaltaa ja maalata. Ja stefat saatu vaihdettua ja sitten alkaa ruveta kasaamaan tuota keulaa sitten ensi jaksossa. Niin tuota. Kyllä. Eikä siinä mitään. Tää oli tää projekti tässä kertaa. Moro vaan. Sponsored by.